saavuttiin Karjaalle sisuauton tehtaalle. Ja Timo, teillä on ihan tuotannossa täys vauhti heti kesälomien jälkeen. Joo, kyllä meillä on nyt kova vauhti päällä. Ja itse asiassa tänä vuonna kesäkään ei ollut hiljainen, kun on alkattu väkeä aika paljon viimeisen vuoden aikana töihin. Ja kaikilla ei ollut lomia, niin se teki tällöin. Tämä oli kyllä tekeminen päällä läpi kesän, mutta nyt tuossa kaikki on hommissa ollut elokuun puolivälistä lähtien, nyt painetaan ihan täysillä tästä eteenpäin. Niin kuin tuossa julkisuudessa oli esillä jo, että meidän sarjatuotanto lähti käyntiin myös tuonne Ruotsiin ja tekemistä riittäisi tästä eteenpäin kyllä todella paljon. Eli tosiaan GTP, sotilasajoneuvojen myynti ja tuotanto, niin se on lähtenyt ihan oikeasti lentoon. Joo, se on. Mennään kyllä. Meillä on pitkät sopimukset ja tehdään, voi sanota, niin paljon kuin vaan pystytään. Ja samaan aikaan tuossa, niin kuin tuossa takanakin näkyy tuo polari, että polareita tehdään jonkinlainen määrä aina välissä. Mutta GTP-painotus on tämän syksyn aikana niin kova, että saadaan tuo tavoite, mihin pyritään, että tämän vuoden aikana pitää pystyä nostamaan 3 autoa viikossa tahtia. Ja se on aika tekeminen vielä. Ja siinä rinnalla sitten edelleen tehdään siviilipuolen sisupolareita, että sisu ei katoa tuolta maantieliikenteestä minnekään. Ei, kyllä me tietenkin tehdään, mutta tietysti nämä käytötehtävät on niitä vaativampia. Että emme tuossa niin paljon tiellä ehkä näe, mutta tien ulkopuolesta enemmän. Kuinka sitten tämä GTP-projekti, mikä on nyt jo menestys, niin koska se sisulla alkoi? Toki siellä on vuosikymmenten historia militaripuolella, mutta itse tämä GTP, niin... Se on oikeastaan jatkoa siihen, että 2004 vuonna aloitettiin tämä panssaroidun ajoneuvojen kehitys ensin. Nämä sarjat, ne tehtiin niitä raskaita 8x8 ja 10x10. Ja sille jatkona tämä varsinaisesti GTP starttasi 2015-16. Sitä Krimin tapahtumien jälkeen näytti siltä, että tuossa tulee olemaan markkinoida, kun tutkittiin sitä, että mihin se tulee vaikuttamaan, ja huomattiin se, että tämmöinen kevyempi panssaroitu ajoneuvo, niille on tarvetta jatkossa paljonkin, liikkuvuutta tarvitaan lisää, ja kevyempi tarkoittaa tässä tapauksessa sitä, että tämä on 2-aksan auto ja kokonaispaino on 16,5 tonnia, niin että ihan pyöräinen se ei ole, että oma painokin huitelee se 13-14 tonnin paikka. Ja se on tietenkin tehty ihan tällaiseen sarjatuotantoon suurille määrille, mutta se on myös modifioitavissa aika kätevästi eri versioksi. Kyllä, meillä on nyt tilauskannassa 11 erilaista varianttia. Siellä on, se on miehistön kuljetusajoneuvoja, tämmöistä jeppityyppiä, ambulanssia ja passaritorjunta käyttöön ja tutka-ajoneuvoja ja kaiken näköistä. Kaikissa on ihan täsmälleen sama alusta. Vähän pyörätät kameraa ja vilautat, niin tuossa näkyy se alusta näille kaikille. Eli tuo on se yhteinen alusta, mikä on kaikille täsmälleen sama sisältää Mercedes-Benz, Zetroxen ja Unimogin ajoneuvotekniikan ja koko tämä suunnitelma on omat. Eli siihen lähdetään sitten rakentamaan ohjaamoa tai muuta päälle? Ohjaamo on se miehistömoduli tai se tehtävämoduli on sitten se, mikä vaihtuu. Ja niitä tuossa tulee tässä tapauksessa, että on jo 11 erilaista ja jatkossa tulee varmaan vielä lisää, että erilaisia käyttötehtäviä. Idea on se, että tuo alusta on aina täsmälleen sama ja niitä pystytään tehokkaasti tässä meidän tuotannossa tekemään ja polareiden kanssa rinnakkain. Tietysti tällä hetkellä ihan selvästi nyt GTPtä tehdään enemmän. Me viikkotahti tällä hetkellä on tässä kaksi GTPtä viikossa ja yksi polari viikossa. Nyt GTPtä nostetaan niin nopeasti kuin pystytään. Niin ja viime viikolla te tiedotittekin näistä. Suomen puolustusvoimien kanssa on tietenkin tehty pitkään jo tätä GTP-projektia, mutta Ruotsi, se on lähtenyt teillä toimitukset käyntiin. Joo, kyllä, ja meillä on Ruotsin tosi iso tilaus päällä. Meillä on tilauskanta yli 200 miljoonaa tällä hetkellä, jos ajattelee, että meidän liikevaihto tälle vuodelle tulee olla 50 miljoonaa, niin siitä vaikka kaikkea laskee, että meillä on 4 vuoden tekemistä, jos ei tahtia kiristettäisi, se olisi 4 vuoden tekemistä plakkarissa, mutta tietysti me kiristetään tahtia tässä. Myynti ja markkinointi tekee töitä koko ajan. Meillä on aika monta aiheita, mitä jo pitkän aikaa työstyy eteenpäin. Tosi hyvältä näyttää tuon tuotteiston ympärillä. Ja sitten sisu on ollut koko historian merkittävä työllistäjä ja täällä Karjaalla tietenkin, niin teillä on henkilökuntaa ja alihankintaa jo ihan merkittäviä määriä. No meillä on pikkasen reilu sata ihmistä, sitten omaa väkeä ja sitten tuolla sinkkeiden ulkopuolella, eli alihankintaverkostossa kotimaisessa, niin noin 300 ihmistä tekee tänään meidän töitä. Ja nyt kun meillä on tavoitteena tämä 3x100 tuotanto täällä, niin meillä ei oma väki paljon täällä lisännyt, koska alihankinnassa tämä kasvoi. Sehän tarkoittaa käytännössä sitä, että meidän alihankintaverkossa tulee tekemään 1000 miehen voimin töitä siinä vaiheessa, kun päästään
sen tavoitteeseen, joka tarkoittaa sitä, että tehdään kahta GTPtä päivässä. Sen me ollaan tavoittelemassa. Se on vielä tuolla jossakin 2-3 vuoden päässä niin sillä tasolla ollut. Eli voidaan sanoa, että tällainen kuorma-autopohjainen valmistus Suomeen niin elää uutta nousukautta ja todella vahvaa. No ihan ilman muuta onhan tämä sisuhistorian suurin kauppakin, mikä me tehtiin, ihan yksittäinen kauppa tässä. Ja se oli koskevaa raamisopimuksen ensimmäiset tilaukset. Tämä sopimus on pitkä ja tulee ulottua tuonne pitkälle ensi vuosikymmenen loppupuolelle. Ja se mikä siinä on hienoa, että edelleen sisupolareita valmistuu ja siinä on taustallakin yksi viisaksellinen työn alla, että joo, niitäkin tippuu. Kyllä ilman muuta, mutta tietysti se on tuo raskaampi puoli, eli maansiirtoa, tiehoito ihan ilman muuta. Uuteen niin paino on tehty ja sitten erikoisempia, niin kuin tuossa viime viikonloppuna just tuli esille tuolla Pohjanmaalta ja 8x8 siviiliautoja ison nosturin alle, että kyllä näitä erikoisempia neuvoja tulee tietenkin tilin jatkossa. Ei nyt ihan tee pelkkää pulkkia, mutta vähän erikoisempia. Ja viikon päästä on Metko, niin onko sisuauton edustajat ja kalustoa paikalla? Kyllä, siellä ollaan paikalla. Metkohan on meille tärkeä näyttely aina ollut. Ja on tosi mukava näyttely sen takia, että siellä on alan miehet paikalla. Se on yksi niitä mieluisimpia paikkoja näyttelyitä vuosittain. Ja Metkos pääsee se tutustumaan uusiin polareihin ja keskustelemaan kaupallisia juttuja niistä. Ja sisumiesten kanssa voi tulla juttelemaan myös vähän näistä muista ajoneuvoista, niin sinne siellä messutunnelmissa. Kyllä, ilman muuta. Ja tietysti tärkeä asia meillä on se, että nähdä se, että nämä on yksittäisiä tuotteita, se teknologiakehitys, mitä tässä talossa on tehty vuosikymmenet, niin se taipuu sitten tarpeen tulee myös tällaiseen. Että se on ihan selvä asia, että jos ei tämä siviiliauto olisi tässä jatkuva sitten tehty vuosikymmenestä toiseen, niin ei syntyisi tämmöisiä tuotteita kuin tämä GTP tässä. Ja toisinpäin kanssa, että kun tässä on ollut kysymyksiä siitä, että miten käy siviiliautojen kanssa, niin täytyy muistaa semmoinen tärkeä asia, että näissähän mennään tekniikassa 30 vuotta ajassa taaksepäin. Nämä on eurokolmosia, ne vaatimustasot on sitä luokkaa, tieliikennevaatimukset. Ja näissä pyritään tekemään sotilasajoneuvosta mahdollisimman yksinkertaisia ja missä mitä nykyteknologiaa sillä tavalla, niin ajoneuvoteknologiaa. Ja se, että me jatketaan polarien tekemistä tästä etenkinpäin, niin sillä me säilytään alan kehityksessä mukana. Se on tärkeä tehtävä, koska mä näen, että jonakin päivänä tulevaisuudessa ehkä sotilasajoneuvos on vähän pienenee tai voi olla, että hajautuu jonnekin, niin silloin on tärkeää, että meillä on kyky tehdä erikoisajoneuvoja, jotka täyttää sen ajan vaatimukset taas. Ja jos annetaan tässä kohti jostakin periksi, niin aika nopeasti pudotaan kelkasta, että kyllä meillä on tärkeää olla kehityksen kärjessä mukana edelleenkin, niin kuin aina ollaan. Ja kyllä se on koko Suomelle ja suomalalle kuljetusvälineteollisuudelle ehdottoman tärkeä asia, että sisuoja pysyy ja Karjalta tulee autoja. Kyllä se on tärkeää. On se koettu matkan varrella monta kertaa, että on ollut tiukkoja paikkoja, jo aina niistä on kyllä selvitty ja nyt voi sanoa, että et eihän me näin hyvää tulevaisuutta ole koskaan edessäpäin näkyy. Se on aika vankka tulevaisuus siellä. Täytyy muistaa, että toi markkina ei heilu samalla tavalla kuin normaali kuorma-auton markkina. Sen takia on pitkiä sopimuksia ja on se tietysti ollut raskas rasti, että 7 vuotta hakataan rahaa pelkästään yhden tuotteperheen päälle ja nyt se vasta alkaa tuomaan takaisinpäin. Mutta kyllä on ihan selvä asia, että näitä tehdään pitkään, että GTPtä ja sen rinnalle ihan tulee uusia tuotteita koko ajan. Tuo matka on vaatinut sisua, mutta se takaa sen, että jatkossa Suomesta valmistetaan sisua. Kyllä se on ihan selvä asia. Että kyllä täytyy tuotteiden olla kannattavia. Tämä on erittäin kannattava tuote meille. Se lähtee tässä siitä, että ei niinkään sitä markkinahinnasta. Markkinoilla on taistelu sotilasajoneuvollakin kovaa, mutta tämä konsepti, millä me näitä autoja tehdään, ne on aika fiksu. Kyllä täytyy sanoa, että meidän hankintakanavat on fiksuja, tai yhteistyö Daimlerin kanssa on ihan hirveän tärkeä meille. Ja sitten meillä on hyvä kotimainen alihankkijaverkosto. Tämä on tämmöinen verkostotuote ja nyt se toimii. Tämä pakkopaletti toimii aika hyvin. Nyt vaan käännetään potikasta lisää vauhtia, tehdään enemmän. Eli hanaa. Hanaa, kyllä. Kiitos Timo. Kiitos.